Kuusamo on tunnettu komeista ja kalaisista koskistaan sekä Kuusamon uistimesta. Me olemme Suomen suurin metallivieheen valmistaja. Meiltä löydät niin alan uutuudet kuin vanhat klassikotkin sekä paljon erilaisia kalastukseen ja retkeilyyn liittyviä tarvikkeita. Meillä voit tutkia seudun kalastuskohteiden karttoja ja kuulla uusimmat saalisvinkit. Saat myös matkamuistot ja tuliaiset saman katon alta. Tutustu tuotteisiimme netissä.